se on? Missä se on? Juoksi. Oikeesti kun mä peloon. Missä se on? Varmaan mä okei, se tuu. Mä luotan sun. Miten niin? Ai niin se on täällä. Vittu sitä kelloa mä vittu tapaan. Juoksi. Miksi sä oot mulle juokse? Eikö tässä ole mua, joka stressaa tässä? Hei, tää oli siellä. On pelottavaa. Mihin tää olevain oli? Toi on sinne yhteen kaappiin. Mihin vitun kaappiin? En mä tiedä edes. Mä en tiedä mihin toi on. No mä droppaan tän. Onko me vaan? Krani on hidas. Ok. Teessä tulee tänne. Sitten se juokset meet tolleen. Mä pelottaa oikeesti, mä en uskalla. Laita se tonne bastuun. Mä orvoin. Juoksi, tuleeko? Näkö miten hidas. Mene ylös, juoksi. Juokse! Juoksi kohden! Joo, mä juoksen! Juoksi ihan ylös. Nyt se juoksee sunkaan. Oho, nyt se ei varmaan enää näe missä sä oot. Enemmän. Oikeesti. Nyt se on vihainen. Nykyinen on vihainen, se on sen alle. Sen lapsen alle. Tiedätkö se on alle? Ei. Mä tiedän lupattaa minä osassa. No mä en tiedä mitä me pitää tehdä. Se on vähän freestylera tehdä. Ei haittaa, ei eka treenin peliä pelaa jotain. Mä pelaan tätä ihan lapsena. Ei saa. Kaikki on. Olis kuvaista vähän kohta. Mä tiedä missä sä olet. Mä haluan treenata. En mä tiedä missä se nyt liikkuu. Joo. No itse vaikka helvetä kuulemi. Oletko tulossa kuuloiksi? No niin, saadaan. Enkä ole kontaktin sen. Täällä. Jos tää yömään särvii, niin mä lähden pois tästä pelistä. Kyllä se särvii. Mut jos kun mä vanhemmista tulee alkoholista tai sitten pidän niin... Alkohol. Sama. Katon nyt mitä se teki. Nonni. Hei tuolla ehkä vesimuoni. Missä? Joo. Ei oo mitään. Me kapi. Juoksi. Sinä ammut. Kato, ei sinä. No vitsi. Oh my god. Miten sä päätin toi hyvin? Miten sokeeta? Tai onneksi on sokeeta. Sehän on Granny. Mitä? No niin, Koro laittoi sen. No niin. Kato, kuinka nopea tää on. Se on hidas. Easy modessa se on hidas. Please, mä en halua sanoa tän. Onko pelottavaa? Mä näin kuinka läpäistä niinku ekstreemeissä 7 minuutissa. No mikä vitsi? Mitään. Extreme.
Oli se selän takaa just äsken. Juoksee vaan. Ihan oikeet, on keittiöön, miten se oli. Mua tapak. Onko juokse? Oliko fiksua tänne mennä? No joo, kun täällä on näitä paikkoja. Joo, heitä toi alas. Heitä toi alas. Toi lattia heitä, sitten se menee sinne alas. Mhm. Ja se kuulee. Ei tähän osaa vain. Joo. No vittu, mun tää on sinne allaan. Älä hyppää. Luusari. No, siellä on. Siellähän se on. Noniin. Tää on oikee. Tää on helppoa. No niin. Me katsottiin sitä sieltä ylhäältä. Kato, kun tässä on ihan rasvainen jättämässä. Ja vitsi. Mitä mä sen sinne alas, kun mä oon ihan ylhäällä? Hyppää tuolta. Mä rakastan. Niin, kun sitten tulee tänne. Joo. Oota. Onko mä? Se on mennä ja sitten se kaatuu. Pakaa. Nyt me kappi. Mä yritän. Pystyykö täällä kaapissa? Pystyy. Oh niin.